Watson on selvittänyt tiensä 200 metrin rintauinnin finaaliin Tokion olympialaisissa. Watson jatkoi välierissä huimassa viressä ja teki Suomen ennätyksen 2:08.22. Watson oli välierien viidenneksi nopein uimari. Porilainen paransi 400 osalla aikaisempaa Suomen ennätystään. Watson kilpailee olympiafinaalissa varhain torstai-aamuna. Aika perussuoritus oli samanlainen kuin eilenkin, että kyllä siinä niinku hiukan vielä paukku jo niinku jatkuu, mutta vähän tietysti se painaa seilin, kun se oli illalla, mutta ihan hyvät asetelmat kohti huomista. Pikkupojasta saakka ollut niinku haaveen ja kyllä mä voin sanoa, että ihan unelmaani elä kyllä, että tätä on aika kauan haaveillut, että pääsee olympiafinaaliin ja nyt siellä ollaan.